Merikapteenitutkinnon suoritettuaan valmistuneilla on monipuolinen valmius toimia laivatyössä. Ammattitaitoa ja osaamista pääsee kartuttamaan käytännön harjoittelussa simulaattoreissa, koululaivalla ja kauppalaivastossa. Merenkulkualalla työura voi aueta alusten johtotehtävissä perämiehenä ja päällikkönä tai merenkulun maaorganisaatioiden suunnittelu-, esimies- tai asiantuntijatehtävissä. Olemme täällä Finlinkin satamassa laivalla nimeltä Finn Eagle ja Naantalissa tällä hetkellä, jonne tulimme juuri ehkä 10 minuuttia sitten. Minä olen perämiehenä, eli lääkintäperämiehenä, ykkösperämiehenä. Tarkoittaa sitä, että käytännössä vastaan laivan lastauksesta ja purkaamisesta ja olen täällä komentosillalla sitten ajon aikana linjaluotsin kanssa ajamassa laivaa. Meillä täällä on 3 viikkoa kerrallaan töissä ja sen jälkeen 3 viikkoa lomalla. Ja työaika on meillä 12 tuntia vuorokaudessa ja yhtäjaksoisesti putkeen. Eli 12 ilta 12 töissä ja sitten vapaalla taas aamu 12 saakka. Merillä pitää olla periaatteessa tosi sosiaalinen, koska on niin pieni työyhteisö, jossa vietetään tiiviisti pitkän aikaa yhdessä. Mutta sitten kuitenkin pitää kyetä sellaiseen itsenäiseen, yksinäiseen työskentelyyn. Pisimmät reissut on ollut Pohjois-Amerikkaan, ollaan ajettu sinne. Sitten käytiin Beninin edustalla, Nigerian edustalla ja Pohjois-Koreassa käytiin laivan kanssa ja niillä vesillä on tullut hieman pyörittyä. Mutta nykyisin ikävä kyllä enää vaan täällä Itämerellä. Se mielikuva, minkä sai ennen kuin kouluun lähti, niin oli tietenkin se, että merillä näkee maailmaa, laivalla näkee maailmaa. Joo, pitää paikkaansa lomilla, koska lomat on pitkät, niin sit kerkee niin kuin reissaamaan. Mutta ei laivan päällä todellakaan niin kuin ehdi satamissa juurikaan enää käydä. Että se on kyllä romuttunut ihan täysin se sellainen romanttinen haave, mikä oli.